No niin, nyt on lasten ensimmäinen koulupäivä tänä vuonna, niin Nikon ensimmäinen eka päivä eka luokalla ja Arjanalla eka päivä toisella lasten tarhaluokalla. Nico, how is your first day at school? First grade? Okay? You want the green one? This. Excited? Yeah. Wait, Ayana. Yeah, come there a little bit inside. Reippaat koululaiset. Söivät hyvin aamupalaa, vaikka ei maittanut hirveästi, kun Aisa uhkaili, että nyt ei mennä kouluun, jos ei syö. Oh. Oma. Vähän täältä kumppaa. Vähän tästä yleisnäkymää, mutta ei hirveästi vitti muita lapsia kuvata täällä. Okay, Nico, do your best. Okay, Nico, do your best. Okay. No lähes hakkeen Nikoa koulusta. Pitää aina tarkistaa, onko moottoripyöriä tässä auton takana, kun lähtee, mutta tämmönen otus löytyy tästä nukkumassa. Se on ollut valitettavasti herätys nyt, hei. Eiköhän se taju. Arja syntymäpäivä tänään täyttää 4 vuotta. Happy birthday, Arjana! You say thank you or something. Joo, perus Hawaii pizza lapsille ja sitten mä ajattelin ihan tämmösen salaattilinjalla tällä kertaa. Kai se oluket saa aukeaa jossain vaiheessa, mutta nyt on ainakin mehu tässä pöydässä. Jota taukoa siinäkin. Kreikkalainen salaatti siis. Näyttää kyllä hyvältä ja sitten vähän proteiinia sen kylkeen. Tämä Oseana täällä Bakongisan sarjassamme näitä kauniita paikkoja täällä Jommakiteen seudulla. Sehän olisi taas seuraava päivä, että ei muuta kuin liikenteessä ostamaan polttopuita ensin. Hätävilkut päällä täällä Filippiineillä, kun pysäyttää tienvarteita. Huomaa nuo huonommatkin kuskit, että tässä joku on tässä tiellä. Polttopuuta. Ostelemaan. Huh? Nobody here? How about here? Pikkunen pino, niin sataa se. Ai, tämä on eri, it is different. No, katsotaan, onko se jotakin. Jos ei ole, niin pitää mennä eri paikkaan ostaa. Se näytä olevan ketään. Sanoo sitten semmonen 1/3 ajaa ilman valoja täällä. Okei, otan hätävilkut pois. Jatketaan matkaa, kun tuonne ei ollut ketään, niin jos se näkyy tien varrella kun muu paikka, niin Aisan mielestä hirveän kalliita nuo polttopuut myös. Jotain 3 klappia silleen niinkö 1,5 euroa. Vähän pitempää klappia, mutta kuitenkin. Täällä pitää ennakoida liikenteessä, että jos ne on saa oikealla kaistalla, niin pitää katsoa tuonne eteenpäin, että onko se mitään estettä, niin kuin tuollakin tuo auto parkkeerannut. Niin se tietää, että ne väistää vasemmalle sitten nuo traisikkelit tai auto oikealta, niin kun ne itse ei ilmoita siitä siirtymisestä yleensä mitenkään. Niin. No mennään Finbaariin, mä ostan siellä pihviä ja oikeana maitoa, perunamuusia. Ja nyt mulla oli tuo moottoripyörä tuossa eessä, niin mulla just oli alkanut ohittaa tuota oikealla toinen moottoripyörä. Eli tämmösiä täällä sattuu jatkuvasti. Nyt se menee ohi tästä oikealta. Mikähän kiire sillä on siis? Me ajetaan kuitenkin 60. Siellä mä ilman kypärää veitään normaalisti Mimmi takapenkillä. Tässä on nämä National Highway yhdet liikennevalot, niitä ei monta oo. Tämän jälkeen seuraavat liikennevalot löytyy 70 kilometrin päässä tuolta Pajavonista.
Ja sitten sä huomaat, että miten nämä pysähtyy. Miksi nämä pysähtyy nämä äijät tähän? Et se mitään viivaa. Tuolla on tuo viiva, pysäyttää. Mennään sinne. Mitä ne on? Tyhmät pysäyttelee tohon saa. Tänne sitä pysäyttää. Täällä autokoulut käyty jokaisella muropaketista kortti. Ainakin. Itse asiassa on helpompi saada muropaketista se kortti täällä. Maksaa vaan sen muropaketin hinnan ja käy hakemassa. Se on sellaista täällä. Sillä ajokortilla muuten saa ajaa myös Suomessa autoa. Sillä Filippiineillä ajokortilla. Että semmonen jännä homma. Mutta jatketaanpa matkaa. Perus ihmiseläin sekakuljetus. Tämmönen kylä, kun tulee sitten tähän valtatielle, niin tässä on aina semmonen sekaaminen, jos katsoo parempi vähän hihastaa vauhtia aika paljonkin. Voi olla lapsia, mummoja, koiria, lehmiä, karapau tai jotain tämmöstä tiellä. Mitä vaan siis. Jopa kyläjuhlat. Voi olla, että se on toisella kaistalla. Ei ne koko tietä yleensä ota, mutta tuo toisen kaistalla saattaa ottaa käyttöön niin laittaa tuolit ja pöydät siihen ja vetää joku auto ja asettaa ja syttärit sinne. Pitää olla vähän niin tarkkana täällä. Saavutaan tähän Darwinin keskustaan nyt. Ja asuttiin tässä ihan lähellä. Tuossa oikealla tuo sininen kyltti, niin sieltä on tehty myös videoita. Lipajossa ollaan nyt. Tuosta käännyttiin meidän kämppään. Tämän kyltin kohdalta. Nyt sillä on tämmönen pickleball-kenttä. Ja tästä käydään Finnbariin. Tässä Native Bari, niin ravintola. Tolppa keskellä tietä on normaalia myös täällä. Tää tietä vaan missä se on. Tai hyvä tietää, ettei aja siihen pahti. Tuossa on tuo Andox-kanavapaikka, missä käy aika useasti ostamassa koipinuijia. Siinä ei ole pojalla pyöräsäpaloja illalla. Käydetään Finnbariin kattelemaan, miten niitä jos on auki vielä. Tämä on entisen kaverin perinbaari, nyt se on tommonen vähän erilainen. Meidän asuu tuolla Supiiksan. Pikainen reissu vaan tuonne Deliin. Ja sitten takas. Tämmönen pikku deli täällä Darwinissa. Tuo on riippumattoja tossa niin. Täällä on aika hyvä valikko mun mielestä semmoisen laatutuotteita jotenkin. Kato brittiläistä maitoa nyt sitten. Se on tanskalaista emporkkia ja Berringsiä löytyy. Mikä tää olikaan? Worcestershire sauce, joo, tuo on hyvä. Tuo kahvi lähtee ainakin mukaan tästä. Okei. Okay. This one babe. Sitten maito, perunamuusi. Kokeillaanpa tätä. Mistä tää on? Tää on Puolasta. Joo. No kai se ihan hyvä. Leivät tässä on näköjään melkein myyty loppuun tältä päivältä. Sitten pähkinälajitelmia. Juusto-osasto on aika hyvä tämmöiseksi paikaksi. Mitä helvetin vegaanipekonia se on. Just. Vähän sooseja, aijulia ja pestoa. Nää on niinku ihan tehty täällä paikan päällä. Aurinkokuivattuja tomaatteja. Sitten liha-osasto. Mä tykkään näistä Finnbarin tuotteista, että nää on ihan hyviä nää. Varsinkin pekonit. Ihan täällä on niinku ruoan tähteillä ruokittu nuo sijat ja sitten tehty pekonia. Semmoinen kiertotalous se toimii. Ja pihvi lähtee mukaan tästä. Brassipihvi. Ei toki semmoinen 3 € tuommoinen pihvi, ettei pahinta. Ja löytyy myös tonnikalaa tästä. Mikä se on? Bluefin. Yellowfin tuuma, niin 700 kiloa.
10 kiloa. Ja tuo Brazilian ribeye steak on sitten pikkusen kalliimpi kuin 10 kiloa, mutta ihan ok. Ja tällaista täällä. Tämmönen pikku deli. Kiva olla lähellä tämmönen. Joo, tuli ostettua sieltä parit pihiivit, kahvia ja maitoa, puolalaista maitoa. Oli tosi edullinen se puolalainen maito, vaan 105 pesoa litra. Se on Filippiinillä aika hyvä hinta. 1,5 euroa niin litra. Kun tää ei ole maitomaa, niin täällä on aika vähän sitä saatavilla, niin sitten se on vähän kalliimpaa sitä, ymmärrän. Se nyt on yleensä. Mutta se juttu, että tuo kassatyttö niin oli niin saakelin hidas laskemaan noita ostoksia. Muutama oli vaan siinä. Niin mä laskin sitten hetken siinä seisoskeltua, niin alkoi laskemaan itse kännykällä ne ostoksia. Sanoin, että se on 742,5. Sitten se vielä siinä säätää ja laskee siinä joku pari minuuttia. Mä että Aisakin lähti jo autoon istumaan. Se on 4 kappaletta ostoksia. Se on sellaista se täällä. Jos tuutte joskus Filippiinaan käymään, niin se on joka paikassa niinkö, paitsi jossakin tosi semmosessa paikassa, missä on koulutettu henkilökunta, niin tuo laskeminen ei ole mikään vahvuus täällä. Se on ja se on yleensä väärin myös laskettu. Tosi monesti niin. Ravintolassa on hyvä, jos juo vaikka 10 olutta siihen, niin kannattaa tarkistella, että ottaa vaikka ne paperit siitä pullosuusta ja laittaa ne taskuun jokaisen juomakerran jälkeen, niin tietää sitten montako niitä on siellä. What? Firewood? No, it's for the snacks. Joo, mä oon katsoa, jos täällä on puita jossakin tässä marketin lähellä sen myytäminen. Täälläkä ei näytä olevan niin Bakongissa käyvän mutka, niin siellä on kuulemma. Polttopuiden löytäminen yllättävän hankalaa. Mä tilaan yleensä sitä Milagrosan kylästä, kun oli siellä Koreassa, niin toitella autolla silloin niitä. No. Siellä on Darwinin lihamarketti kuitenkin tässä näin. Siellä nyt tuskin ei oo polttopuita saatavilla. No, se on tällaista täällä. Saapa nähdä, että onko tossa nyt sitä polttopuita, kun ollaan Bakongissa nyt, että sä kaverin kuppilan lähellä. Aisa muistit sinne myöhään polttopuita, niin mä sanon, että 50-50. 50-50, että onko siellä kukaan niin hereillä tai tämmöstä. Nyt on kello vasta 6:30 illalla, että pitäisi olla. Mutta niin, tuossa ajeltiin, Pakon keskustassa oli tämmönen roadblock, eli poliisien, Filipino National Policein tämä. Niin yllättäen ne pysäytti tää auto, kun yleensä päästään läpi, ja se kysyi, että driver's license. Mä että no, ei tullut mukaan, anteeksi, ei oo nyt, että sitten mä Aisalle, että jappa netti, niin mä otan sen kuvan tuolta mun Google Photosista, kun siellä on se ajokortin kuva, niin sitten Aisa, että ei oo nettiä, ei oo loadia. Kun filppareilla se netti on semmonen suurimman osalla ihmisellä prepaid-netti, niin jos ei ole loadia, niin sitten ei ole nettiä. Talossa meillä on ihan laajakaista, niin mä, että no niinpä tietenkin, että eihän mikään mene silleen mutkattomasti täällä. Paitsi yksi asia menee todella mutkattomasti Filippiinään, se, että naisystävän löytäminen. Ei ole varmaan monta maata maailmassa, missä se on niin suoraviivaisempaa. Sä voit niin ihan kirjaimellisesti löytää jo lentokentällä, jos vaan osaa olla semmonen tarpeeksi vapautunut ja tällä jutella ihmisten kanssa, niin ihan oikeasti voi löytää. Mutta niin, se poliisi sitten jonkun 10 sekuntia siinä katsoo taskulampulla tänne autoon ja sitten sanoo, että it's okay, ma'am. Niin täällä on tosi kiva nämä pollarit, että
ne ei niinkö keksi niinkö syytä, vaikka mulla olisi pitänyt olla se ajokortti mukana. Ja se olisi voinut kysyä vielä, että milloin sä saavuit tänne. Ja jos se tietää sitä 3 kuukauden säännöstä, niin... No nythän mulla on oikeus ajaa suomalaisen ajokortilla täällä, koska mä saapuin niinkö vaan pari viikkoa sitten. Niin... Mutta niin, että täällä ei niinkö etitä etsimällä semmoista syytä, että mistä sakottaa, mistä pidättää. Mä en saanut ikinä sakkoa, vaikka no kerran sainko ajoa skootterilla ilman kenkiä. Että mulla oli vaan nämä läpyskät jalassa, niin mä sain 300 peson sakon, mikä piti maksaa kaupungintalolla sitten. Mutta senkin olisi voinut jättää ihan hyvin maksamatta, koska ei sitä mitään seuraamuksia. Siellä on älyttömästi niitä tuhansia papereita, missä ne kerää niitä sakkopinoja, niin ei niitä kukaan käy varmaan läpi ikinä. Eikä ne varsinkaan tiedä, missä se prätkä on tällä hetkellä. Niin kävin silti maksamassa sakoja. Mutta tää yleensä on poliisto silleen, että no niin, että mene vaan siitä, että silleen, että kun Euroopassa on silleen, että jos ne huomaa jotain niin väärää, niin sakottaa siitä yleensä ottaen ymmärtääkseni ihan pikkuasioistakin, vaikka yksi ajovalo palannut tai ehkä sitten saa vaan varoituksen, mutta jos ymmärrätte pointin, että täällä ollaan silleen rennompia nämä pollarit silleen, että ne vaan silleen, että vaikka onkin tämä sääntö, että pitäisi olla, niin ne monesti päästään pälkähästä. Tuntuu, että varsinkin ulkomaalaisen, että ei ne yleensä pysäytä, kun ne näkee, että tulee niin valkonaamaan ja autolla, niin sitten ne silleen, no mene vaan siitä, että et sä mitään. No, tämmöisiä mietteitä tähän väliin. Löydettiin polttopuita. Tämmönen pino, niin 300 pesoa vaan. Eihän se oo, sehän alle 5 euroa, 4 euroa. Ei paha, paljon halvempaa kuin siellä toisessa paikassa. Tässä Pakongin keskustassa tuossa tuo poliisien tuo tiesulkussa, se pysäyttelee joitakin. Ota sitten ei pysäytä tonne toiseen suuntaan mennessä. Ja siinä menee pollari. Ei jää autolle. Sä kuvaat sä, niin katsellaan vähän ympärille. Mutta tultiin seiskaan, kun tuolla ei toiminut Darwinissa automaatit, eikä toiminut se ensimmäisessä seiskassa automaatit, niin täällä toimii joskus. Ja nyt täällä oli sitä älytön jono tulossa täällä, kun tuo automaatti toimii tuolla. Ja tämä poika menee nyt viilentymään tuonne autoon ilmastointi päälle. Joo, mihin tuo edellinen klippi päättyi, niin on kiva, kun lähettiin sieltä paikasta takas tänne, missä ne pollarit oli, niin ne viitto yhtä aikaa, kun mä olin siinä checkpointin alueella, niin toinen poliisi viitto tolle ambulanssille, että tuu tänne, eikä mun kaistalle, vastakkaiselle kaistalle. Se oli hyvin lähet se ambulanssi ja vetänyt suoraan pahki niinkö nokkakolari. Helvetti mitä typeryksiä, niinkö poliisikin tommosta. Täällä on bileet ollut koko päivän näillä sunnuntai nyt, niin onko tänään isänpäivä tai joku täällä? Tänään on naapurit sitten tällä naapurilla koko ajan näitä koiria tällä vasemman puolimmaisella. Tätä on provinssielämää. Että ei kannata muuttaa provinssille, niin se on aina tämmöistä täällä. Että tämä ei tule muuttumaan. Mutta tuo sekoilut saa Pakongin saanut viranomaisilta, kahdelta niiltä ambulanssi ja poliisi, niin herran jumala, mitä typeryyttä. Joo, eikä sä kämpille rauhoittumaan sauna lämpimäksi. Ja tältä näyttää AI-koodaus. Eli annetaan isoja prompteja, jota tämä tekoäly sitten suorittaa. Ja sitten testataan välissä, että onko se mennyt oikein. Ja sitten korjataan bukeja. Tämä on bugikorjauskierros. Tarjouksen luonnollisesti se on Maalari Pro-sovelluksessa. Tässä kertoo sitten jossain vaiheessa enemmän tai tehdä videota. Siinä on polttopuut nyt. Siis mä kyllä ostan täältä tästä lähin. Ellei sitten Aisa-sukulaiset tarvitse ottaa taskurahaa, että ne myy mulle niitä. Tää oli vaan 300 pesua. 4 euroa tommonen kasa. Kyllähän tossa riittää vaikka kuin monen. Saatan kertaa.
Katsotaan mihin kuntoon mä se eilen jättiin. No. Täällä hajosi yksi lasi kerran. Saas juhannuksen parin päivästä. Niin mä oon keräillyt jalan pohjilla näitä lasin paloja siitä lähtien. Eikö se aika hyvin kerätty jo varmaan. Laitetaan vaan tuli pesään, niin päästään tänäänkin saunomaan. Se on aina bonusta, kun muistaa tyhjentää tuhkat pesästä. Ei mennä syttyä sauna, niin mä ehdin. Löysin vaan tää pahvilaatikon tästä. Tästä palasia muutama siivekkeet. Ei vitti kuitenkaan mitään lasten piirustuksia laittaa tänne saunan pesään. Ja se lähtee pikkuhiljaa. Se lähti jo pari kertaa, mutta nyt ei ole lähtenyt. Mä laitoin nyt tämmösen, kun nää on tämmösen kannettavia juttuja, niinku tämmösiä näin settejä, niin mä laitoin se koko setin sinne sisään. Se mahtuu sisään. Miten se? Tähän on hyvä. Kyllä mä olin ostamaan sieltä eri lenkistä, kun tästä vaan puskee näitä vähän. Tää on hyvä homma, että vähän kasasta saa. Mä olin tuolla kuuntelemassa videoita ja kaikkia huoneessa, niin tää on hyvin. Joo. Tässä hyvä tuolla. Katsotaan vaan mitä ulkopuolella näyttää. Tuleeko helvetin liekit tuolta myös? No kyllä sieltä jotakin sen tapaista kyllä, joo. Ja salamoja taustalla vielä, joo. Täällä oli älytön niinkö metelissä ympärillä, mutta ei tullut sadetta. Siis semmoista jyrineen ukkosta. Se on tämmöistä tässä alueella, että on mikroilmastoa ja kaikenlaista, niin tulivuorta, niin se on välillä, että metelöi, mutta ei siltikään tuu mitään. Joo. Ha. Tässä on nyt liekki. Kattokaa! Kyllä se olisi hyvä vettää pikkusen tästä suuaukosta ulospäin, mutta mitä helvettiä. Laitoin kuivaa puuta. Nämä mikä ostin tänään, niin ne oli näköjään pikkusen kosteena. Että niistä ei lähtenyt sellainen vanhempaa, mikä on sen saunassa saanut istua vähän sinne. Helvetti perkele. Lähtee saatana helvetin liekit savupiipusta, kun lähtee saunan laittoon. Mikä siinä kun testataan, että miltä se sitten näyttää se itse sauna. Löydyt. No, ne on varmaan ihan peruslöydyt, että se pitää kummallisia. Se on lämmitään vasta vähän aikaa, kun laitetaan kuivat puut. Niin, ihan perus.